Oikein hyvää iltaa teille. Kuten seuraavassa biisissä, niin tähän voidaan todeta, että kaikki on lahjaa. Yeah. Kukaan ei voi tietää, mitä täydellinen hylkä tehdään. Koitan sitä kiertää, on ollut ihan liikaa yksinään. Vuodet näytti mulle, mitä elämä voi tuoda mukanaan. Kauneus sekä kaipaus, ne kuuluu tähän samaan tarinaan. Oon saanut täällä kaiken, enemmän tuskaan ymmärtää. Kaikki on lahjaa, että koitan ottaa vastaan, vaikka pelottaa, mitä kaikkea se tuokaan. Kaikki on lahjaa, ja sitä ansainnutkaan, vaikka kaikki haaveet toteutuneetkaan. Kaikki on lahjaa. Kukaan ei voi tietää, milloin matka päättyy ja toinen alkaa saa. Mä opettelen vielä kaiken läpi sinuun luottamaan. Oon saanut täällä kaiken, enemmän kuin osaan koskaan ymmärtää. Kaikki on lahjaa, että koitan ottaa vastaan, vaikka pelottaa, mitä kaikkea se tuokaan. Kaikki on lahjaa, vaikka sitä ansainnutkaan, vaikka kaikki haaveet toteutuneetkaan. Paikalla, vaikka on vähän kolea ilma, ei se mitään, tehdään me tästä illasta lämmin. Nyt saatte laulaa meidän kanssa, kaikki on lahjaa ja niin edelleen. Jussi. Joo, mä vielä sanon sen, että mun tyttö tuli peukuttamaan ja jos ei kukaan vielä huomannut välistä, niin paella on nyt valmista haettavaksi. Kaikki on lahjaa, että koitan ottaa vastaan, vaikka pelottaa, mitä kaikkea se tuokaan. Kaikki on lahjaa, vaikka sitä ansainnutkaan, vaikka kaikki haaveet toteutuneetkaan. Lahjaa, että koitan ottaa vastaan, vaikka pelottaa, mitä kaikkea se
sanasi sai sen elämä tuottamaan. Vuosien kuluessa se alkoi kukoistaa. Jotain kuitenkin puuttuu, liian moni yksin vaeltaa. Ennen kuin kaikki muuttuu, täytyy seikkaa yksin aivaltaa. Olet suuri ja muuttumaton, alussas koko maailma on. Paha palkan saa kyllä ajallaan. Olet suuri ja muuttumaton, kaikella aikansa paikkansa on. Sinun suurissa suunnitelmissasi. Lähellä silti kaukana ihmiset, sieltä mistä voi löytää ne vastaukset niihin kysymyksiin, jotka kaihertaa. Kuka on kaiken tehnyt, minne tätä matkaa jatketaan? Voiko anteeksi saada kaiken, mitä kantaa tunnossaan? Olet suuri ja muuttumaton, alussas koko maailma on. Paha palkan saa kyllä ajallaan. Olet suuri ja muuttumaton, aikansa paikkansa on. Sinun suurissa suunnitelmissaan. Suuret lupaukset saavat periä maan hänen seuraajansa. Saat nähdä sen, hän on ihmeellinen. Kun uskot sen, Jumala ihminen, kaikki velkamme maksoi ja vie perille. Saat nähdä sen, hän vie perille. Kiitos. Tänä iltana meitä miksaili ääntä sinne teille antaa kuuluviin Juhani Virtanen. Meillä on vierailija tänä päivänä. Hän on täällä. Hän astuu Jussin tilalle rumpujen taakse, mutta emme ole vaihtamassa rumpalia, mutta Kalle Kaattari tulee vähän tuuraamaan, koska Jussilla on muuta tehtävää. Jussi nimittäin tulee vähän laulamaan ja soittaa kitaraa. Meillä on pari laulua, jossa Jussi on laulamassa ja Kyllä. ensimmäinen niistä on semmonen laulu, mikä kertoo siitä, että kaikki ei aina elämässä mene ihan niin kuin toivois menevän. Mutta silloinkin
Saat luottaa siihen, että sinusta pidetään huolta. Juhani Virtanen, laitatko piuhan kiinni? Tai siis mä ensin kysyä, että laitatko sieltä volumea kitaraa, mutta tälle sä et voinut mitään. Se olisi aika isolle pitänyt laittaa Simon piuha. Huhhuh. Olisiko meillä kaikki? Kaikki kaunis katoaa. Kiitti kun sä oot tullut. Kaikelle on syy, jos joku sitä kysyy. Mutta tällä hetkellä istut baarin perällä. Joku maksoi kierroksen ja sä taidat tietää sen. Mutta onko väliä, jos ei kukaan ymmärrä? Tyhjillä ja tyhjä on myös talo. Et sinne yksinään enää pystynyt jäämään. Ja sä mietit mielessäs, onko kaikki pielessään? Jos on jossain Jumala, miksi on hän kaukana? Maan päällä on sun paikkasi, valita mikä tahtosi. Onko tarkoitettu, että kaikki kaunis katoaa? Ei vielä olla taivaassa, toivon että silti matkalla. Vaikka tuntuu, että kaikki täällä käsin hajoaa. Petyit ihmisiin, vai petyitkö vain sinuun? Kun et saanutkaan mitään, mitä lähdit etsimään. Kuinka uskoisit sä sen, että puitteet maalliset ovat pelkkä kuori vaan, joka kerran poltetaan? Onko vielä toivoa? On. Kaikki alkaa alusta. Onko vielä uskoa? Tästäkin voi selvitä.
Ja rummuissa tänään, tässä ja nyt, Himangan oma poika, en tiedä esiteltiinkö jo, mutta Kalle Junior Kaattari. Eikä suinkaan vielä päästetä Kallea tuonne teidän joukkoon, vaan otetaan toinen biisi Jussi luovuttamaan tuon akustisen kitaran tuosta pois, niin jatketaan sellaisella kuin Saas tai Set. Ja Jussi tuossa pääsee esittelemään solistin taitoja. Annetaan isot aplodit Teuvan omalle pojalle, Jussi Kuivanen. Wow, kiitos. Aurinko paistaa, mikäs parempaa? Tässäkin saa taputtaa. Kaikki mukaan, takarivissäkin. No niin, nyt mennään! Yeah!
Kiitoksia. Palaan toimistoon. Mekin aivan jopa innostuttiin tässä biisissä ja miksei innostu, tuossa aurinkokin alkoi paistaa ja päästetään Jussi palaamaan tuonne oikealle paikalleen. On kiva, kun vielä on kesää jäljellä ja ei me soiteta sitä biisiä. No ei todellakaan soiteta sitä biisiä nyt, vaikka onkin kesää jäljellä, mutta te olette kaikki teuvalaiset, ehkä tiedätte, että tää bändi on hyvin vahvasti teuvalainen. Me ollaan täällä treenattu ainakin alkuaika ja meillä on teuvalainen yhdistys tässä paikalla, jolla me tätä bändiä pyöritetään ja me ollaan tehty levy tämän yhdistyksen kautta viime vuonna ja nyt soitetaan seuraavaksi sitten sen nimikkobiisi. Teemu taisi mainita, että niitä levyjä saa, jos kävis niin, että Jussi ei ole kaikille teille vielä myynyt niitä levyjä täällä paikan päällä. Käykää ihmeessä hakemaan. Ollaanko me ready? Te olette valmiita, mutta musta ei vielä tiedä. Mutta hei, mä nyt sanon tähän, ettei unohdu, niin tätä keikkaa ei olisi ilman Mennään vapaassa järjestyksessä. Etelä-Pohjanmaan kansanlähetys on ollut järjestämässä, Norinkylän vapaaseurakunta, Teuvan vapaaseurakunta, Helluntaiseurakunta Teuvalta ja fysioterapia Raimo Voittola ja oliko siinä Teemu kaikki? Erilainen edelläkävijä. Niin tunnustaako, että Teuvan kunta on mahdollistanut paikan ja järjestänyt Elolyhtin tapahtuman? Joo, koska rummut ei tarvitse sähköä, mutta muut soittimet tarvii, niin jouduttiin avata sähkökaappi. Kyllä, otetaan nimikkobiisi, tää Pakkakolmonen Pehmeeli. Mahtavaa, laulakaa vaan mukana, jos ketkä tunnette. Aika moni tietää vaan tämän biisin. Onko Jyrkikin valmiina? Ja, nyt mennään. Onko yleisö valmiina? Hyvä.
meillä on näissä biisissä tämmöisiä erilaisia vertauskuvia ja monenlaista. Ja jos te olette kuunnellut levyjä ja lukenut sanoja, niin ehkä niinku on voinut aueta ne biisit. Mutta ehkä seuraava biisi voi olla sellainen vähän niinku helpompi ymmärtää. Jos on Raamattua lukenut, niin siellä on tällainen tyyppi kuin Nikodemos. Ja hän epäilee vähän kaikkea, mutta kyllähän sitten lopulta ymmärtää jotain. Mä haluaisin sanoa, että Nikodemoksen tarina on ehkä mielenkiintoisin tarina, mitä löytyy. Mielenkiintoisin henkilökuvaus ja henkilötarina, mitä ainakin Raamatusta löytyy. Siellä on tosi paljon. Sitten löytyy tutustua henkilön nimeltä Nikodemos, hänen ajatuksiinsa ja ehkä nyt ajattelun muutokseen. Ja mikä sen sai muuttumaan? Sinusta puhutaan, tuhoavan sun meidät sanottiin. Vaikken sua silloin tuntenut, samaa mieltä olen kuitenkin. Itsestäni tiesin aina oikein tekeväni, mutta jokin painoi tunnossani, kalvasin mieltä kuitenkin. Illalla kun kotiin saavuin pimeään, vajosin. Entä jos kaikki mihin luotiin, käsiini hajoaa? Hyvin pimeässä luoksesi seurasi silti kaipasin. Kaikkea en ymmärtänyt, jotakin muutit kuitenkin. Illalla kun kotiin saavuin pimeään, vajosin. Entä jos kaikki mihin luotiin, käsiini hajoaa? Miten minä voisin syntyä uudestaan, pystyin kohtuun palaamaan. En tunne enää itseäni, mikä minut pelastaa. Ja nyt seisot
edessäni sinut tuomiolle halutaan. Silmissäsi näen rakkauden, voisinko olla sen arvoinen? Kiitos pojat, hienosti laulettu Teemu. Alright. Se olisi kuulkaa sillä lailla, että se olisi setin viimeisen biisin aika. Onks meillä pojat jotain, mitä pitäisi vielä sanoa tähän, kun muistettu kiittää kaikki? Mun mielestä me ollaan järjestäjiä kiitetty ja Juhani Virtasta ollaan kiitetty ja sinua ollaan kiitetty, kun sä oot päässyt paikalle ja oot tullut paikalle. Toivottavasti et jotakin saanut tästä illasta muutakin kuin paella. Ja täytyy sanoa, että taivaan isä, joka säät ja ilmat säätää ja hyisen hallan häätää, niin hienon kelin on antanut hän ja minä olen elämäni velkaa Jumalalle ja soitan ilolla näistä aiheista. Todistus päättyy. Tää biisi on muuten semmonen, että kannattaa taputtaa tälle biisille. Tää kertoo siitä. Kuolema on voitettu ja Kristus ylösnoussut. Ylösnoussut. Yön pikkutunnilla en jaksa valvoa, silti en unta saa, niin tulevaa. Turhaanko sittenkin ennustus lausuttiin, hän voitto saatossa palaa takaisin. Nousi alastaan, sä nousta minäkin. Sä elät todeksi, ylös nouse musta. Nous taivaaseen, sä nousta minäkin. Odottaa mua, ylös nouse musta. Kauempaa katsomaan ja hiljaa olemaan. Tiedän kuin joukko muu ryhmämaan. Ja vaikka kaiken näin, se minkä teki hän, uskoni menetin, sitä pestiin. Hän nousi alastaan, sä nousta minäkin. Hän elää todeksi, ylös nouse musta. Hän nousi taivaaseen, sä nousta minäkin. Odottaa mua, ylös nouse musta.
kun mulle kerrottiin. Hän tuli takaisin. Kiruhdin katsomaan. En enää pysähtynyt milloinkaan. Kiitos! Kiitoksia Ilmanen Edelläkävijä, kiittää!
Pekka ja Pailla on ehkä jäljellä, tai en tiedä. Mutta kiitos kun sä tulit. Jää seurustelemaan sun ystävien läheisten kanssa ja hyvää kesää.